Tervehdys, mä oon Leevi ja mä dokumentoin mun elämää yrittäjänä, koska mä olisin toivonut, että mä olisin voinut katsoa jotain tämän kaltaista silloin, kun mä olin aloittelemaan mun yrittäjyyttä. Tänään mä kerron teille markkinoinnista ja digitaalisesta mainonnasta. Mä oon tullut Dubaihin. Mä tulin tänne semmoiseen konferenssiin kuin Affiliate World. Affiliate World on oikeastaan markkinointi- ja affiliaattimarkkinointikonferenssi. No, mulla ei ole mitään tekemistä affiliaattimarkkinoinnin kanssa, mutta täällä on paljon hyvää verkostoa ja paljon hyviä keynoteja, joita mä tulin kuuntelemaan. Nyt on perjantai. Maanantaina mä lensin tänne. Maanantaina mut myös ryöstettiin Kapkaupungissa. On yllättävän vaikea olla ilman puhelinta tai lompakkoa vieraassa maassa. Ollut aika haipakkaa ja on kyllä varsinaista ylä- ja alamäkeä tää elämä. Ja nyt kun on matkustanut yksinään ja on mennyt moneen uuteen paikkaan ja no Dubaihan on ihan super hullu paikka. Tää on ihan hullu on ehkä lähin adjektiivi, mitä mä voin keksiä tähän näin. Mut Dubai on hullu paikka, niin ollut eka kertaa oikeastaan semmonen suht yksinäinen fiilis. Mä tiedän, että kaiken hyvän kanssa tulee aina vähän pahaa. Kaiken pahan kanssa tulee aina hyvää. Ja totta kai se salaisuus on päästää irti ja pudota siihen keskelle. Ja vaan kokee kaikki. Kokee ja päästää irti ja kokee ja päästää irti. Mutta joo, super avoimesti niin on ollut vähän yksinäinen fiilis. Ja ei ole niin hyvin pystynyt keskittyä duuniin, koska on ollut tämmösiä minor inconveniences, kuten että mun kännykkä ja lompakko varastetaan tai on yksinään isossa kaupungissa ja ei oikein tiedä mitä tehdä. Ja itse asiassa, oh my god, meidän Facebook-mainostilille oli murtauduttu ja siellä oli spendattu ihan asiakkaan varoja. Miestä koetellaan kyllä. Mutta tosiaan mä oon täällä Affiliate Worldissa viimeiset 2 päivää ollut erinomaista verkostoitumista, oppinut ihan hemmetisti uutta ja oppinut oikeastaan, tai täällä konferenssissa on ihmisiä, jotka käyttää kymmeniä tuhansia, ellei satoja tuhansia päivässä mainontaan niiden eri asiakkuuksien eri mainostilien välillä. $100,000 päivässä on ihan käsittämätön määrä. Ihan käsittämätön määrä. $150,000 päivässä tarkoittaisi, että sä käyttäisit $4,5 miljoonaa kuukaudessa. Mutta tosiaan mun pointti on, että täällä konferenssissa on ihmiset, jotka spendaa eniten rahaa, tai ei eniten, mutta spendaa merkittävä määrä rahaa markkinointiin. Ja toisin sanoen nämä ihmiset myös tietää, että mihin sitä markkinointibudjettia kannattaa allokoida ja mihin ei, niin isolla skaalalla. Eli markkinointi. No puhutaan nyt digitaalisesta mainonnasta. Ja mitä digitaalinen mainonta on? Tarkoittaa niitä mainoksia, mitä sä näet sun sosiaalisessa mediassa, mitä sä näet kun sä selaat verkossa blogeja, sä selaat videoalustaa, YouTubea, sä selaat uutisverkostoa tai sä oot jossain nettisivulla, missä sä vietät aikaa, luet jotain tietoa, pelaat jotain pelejä, mitä ikinä, niin siellä on näitä mainoksia, niin tosi iso osa niistä on Googlen mainosverkostoa, sitten Meta, eli Facebook, Instagram, WhatsApp on niinku oma ja se on tosi iso mainosverkosto. Ja sitten toki TikTok on oma nykyään, sitten Pinterestillä on oma, Twitterillä eli Xllä on oma ja sitten on tämmöisiä natiivimainontaa, eli ne mitkä Googlen verkostoon ei kuulu, niin niillä on niinku omat natiivimainontahommat. Elikkä tää on nyt se niinku pelikenttä, mistä puhutaan. Lähtökohtaisesti puhutaan pelkästään Meta, eli Facebook ja Instagram, Google, eli Google-hakukone, Google-verkosto, eli kaikki Iltalehden mainokset YM, ja sitten YouTube on Googlen alla myös. Ja sitten tietysti TikTok, mikä on ihan oma juttu. Sitten sen lisäksi on ehkä seuraavaksi suurimmat on X, eli Twitter, Snapchat, Pinterest. LinkedIn on yksi iso, etenkin B2B-puolella. Ja Reddit-mainonta. Ei kosta niin, ne on vähän tämmönen niinku vaihtoehtoinen tapa mainostaa. No, kuka sit mainostaa? Lyhyt vastaus on, että kaikki. Se jakautuu niin, että Googlessa on oikeastaan kaikki. Siellä on kuluttajabisnekset, siellä on niinku B2B-bisnekset, eli yritykset, jotka myy muille yrityksille palveluita tai tuotteita. Mutta sitten sosiaalisessa mediassa on lähtökohtaisesti kuluttajabisneksiä. Että no perus Unileverit, Pepsit, kaikki Rolls Royceit, Volvot, kaikki bisnekset mainostaa verkossa. Koska se on kaikkein paras tapa tavoittaa ihmisiä.
sä pystyt segmentoimaan tosi hyvin, että kenelle sä näytät tätä mainosta. Koska jos sulla on tuolla jossain tien varressa mainos, niin joo, sä pystyt sanomaan, että okei, tämän tien varteen ja siellä saattaa olla joku tehdas tai siinä saattaa olla joku kauppakeskus, missä sä pystyt sitten vähän valikoimaan, että ketä näkee sitä mainosta. Tai sitten jos sä näytät TV-mainosta, niin sä voit näyttää sen tiettyyn aikaan, tietyllä kanavalla yön. Eli sulla on jonkunnäköistä kontrollia, tai sanomalehdessä ihan yhtä lailla tietynlainen ihmisryhmä, tietynlainen ihminen lukee sitä sanomalehteä. Niin aina sä pystyt tekemään jonkunnäköisiä valintoja, mutta digitaalisessa mainonnassa sä pystyt tekemään todella tarkasti niitä valintoja sen mukaan, että ketä sä haluat, että näkee tämän. Mikä parasta, niin sun ei enää tarvii kertoa näille sosiaalisen median alustoille, että millaisen ihmisen sä haluat näkemään tämän mainoksen, vaan nykyään kun sä pystyt seuraamaan konversioita, eli sä pystyt seuraamaan, että kuka on klikannut sitä mainosta ja sit kuka niistä, ketä on klikannut, niin kuinka kauan ne viettää aikaa siellä verkkosivulla ja päätyykö ne tekee jotain konversiotapahtumia, eli jos on verkkokauppa, niin päätyykö ne ostamaan, päätyykö ne signappaamaan uutiskirjeeseen, tai sitten jos se on joku muu vaikka kuntosalijäsenyys, niin laittaako ne yhteydenottopyyntöä tai pistääkö sen sähköpostiin. Niin kaiken tämän pystyy seuraamaan. Unohdin sanoa aikaisemmin, mutta siis digitaalisessa mainonnassa niin aina yritetään ohjaa siihen konversioon, tai ei aina, mutta ehkä se yksi fundamentaalinen ero digitaalisen mainonnan ja perinteisen mainonnan välillä on se, että digitaalisessa ympäristössä me pystytään seuraamaan, että mitä se asiakas tekee, ja sitten ohjaa siihen konversioon. Konversio voi olla just se osto, liidin lähettäminen, yhteystietojen lähettäminen, tai sitten konversio voi olla, että tämä ihminen on viettänyt nyt yli 20 sekkaa sun sivulla, tai scrollannut vaikka sivun alalaitaan asti. Niin sekin voi olla konversio, ja se vaan antaa meille dataa siitä, että ketkä on niitä oikeasti arvokkaita niin kuin ihmisiä, jotka käy siellä sivuilla esimerkiksi. Ja sitten se antaa myös antaa meille mainostajille dataa, mutta se antaa myös Metalle ja Googlelle ja TikTokille ja kaikille näille platformeille sitä dataa. Olette ehkä kuullut iOS 14 muutama vuosi sitten vaikeutti tätä niin kuin tämmöistä cookie tracking systeemiä, mutta edelleen on noin 80% tarkkuudella pystytään niin kuin, seuraamaan, että ketkä klikkaa, konvertoituu sit siihen tapahtumaan, mitä me halutaan niiden saavuttaa. Me ei tarvitse enää sanoa, että me halutaan Kimmo ja Jari ja niiden kaikki kaverit, jotka katsoo NFL:ää joka sunnuntai. Tai me ei haluta, tai meidän ei tarvitse enää sanoa, että me halutaan elokuussa syntyneet 20-30-vuotiaat naiset esimerkiksi. Edelleen voidaan tehdä jollain määrin näitä, mutta mainonta nykyään hoituu niin, etenkin Metan ja Googlen ja TikTokin alustalla, että kun sä seuraa näitä konversioita, niin sä teet mainoksen, joka puhuttelee tiettyä ihmisryhmää. Ja sitten kun se puhuttelee tiettyä ihmisryhmää, ja sitten ne ihmiset, jotka näkee sen mainoksen, niin osa niistä ei kiinnitä siihen huomioon, osa kiinnittää huomioon, osa klikkaa ja osa sitten jopa konvertoituu. Ja näistä, jotka klikkaa ja kiinnittää huomioon ja konvertoituu, niin Meta tai Google tai TikTok pystyy löytämään, niillä on niin paljon tietoa meistä, että ne ymmärtää, että okei, tämmöinen profiili on nyt päätynyt ostamaan. Ja tämä kampanja haluaa, että ihmiset ostaa siitä, niin se matchaa, että okei, mä näytän, tai nyt minun tehtävä Metan algoritmina on näyttää tätä mainosta muille tämän kaltaisille ihmisille. Koska tämän kaltaiset ihmiset selvästi tykkää tästä ja päätyy sitten siihen ostostilanteeseen. No tästä voittaa tietysti mainostaja, koska mainostaja saa myytyä. Tästä voittaa myös Meta, koska mainostaja haluaa käyttää enemmän budjettia, koska se saa myytyä, niin Meta voittaa siitä. Ja sitten sen lisäksi siitä voittaa kuluttaja, koska kuluttaja näkee sille relevanttia mainosta. Elikkä niin arvo on vaan lisääntynyt. Ja se tuntuu ahdistavalta, että meitä seurataan. Ja varmaan osa teistäkin on silleen, että mä en ikinä ostaisi mitään mistään mainoksesta. Mutta se tavoite on se, että ensinnäkin mainostajat tekee niin hyviä mainoksia, että ne ei niin häiritse kuluttajia, vaan ne mieluummin antaa niille jotain tietoa, tuo niille tuotteita, jotka ne saattaa tarvii. Ja se on se, minkä takia sosiaalisen median alustat on esimerkiksi ilmaisia, koska ei nämä firmat pysty tienaamaan millään muulla kuin sun datalla, koska ei nämä firmat halua myydä
sun dataa niin, että joku muu omistaa sen, vaan ne haluaa monetaisaa sitä sun dataa sen takia, että se on se niiden ansaintamalli. No, mä tiedän, että nykyään on ihan mielenkiintoisia, blockchainin päälle on rakennettu tämmöisiä peer-to-peer-verkkoja, jossa on tämmöisellä niin kuin tietynlaisella utopistisen lähestymisellä, että kun mainostaja maksaa alustalle rahaa siitä, että saa näyttää sen mainoksia, niin kuluttaja saa siitä myös pienen katteen. Että se, että sä käytät sosiaalista mediaa, niin sut palkitaan siitä, koska sä näet niitä mainoksia. Ja sitten aika usein näissä tämmöisissä ratkaisuissa niin sulle annetaan myös vaihtoehto, että sä et näe ollenkaan mainoksia. Ja sit sun pitää tyyliin maksaa joku kuukausifee. YouTubessahan esimerkiksi on kuukausimaksu. Eli sä voit joko katsoa mainoksia, mikä on muuten maailman ärsyttävin juttu, kun kesken videon tulee joku mainos. Niin sä voit joko katsoa mainoksia tai sitten sä maksat, onko se sitten 7,99, mikä maksaa YouTube Premium. Tää kapitalismi on, täällä me ollaan Dubaissa niin kuin, teennäisyyden kehdossa. Jos me mennään vähän syvemmälle ja puhutaan sosiaalisen median digitaalista mainonnasta, eli ei puhuta nyt Googlesta hetken aikaa. Silloin kun mä aloitin 2017-2018, ruoka tuli. Mun pakko sanoa, mä tilasin intialaista. Kello on siis nyt joku 12 yöllä ja mä oon tehnyt töitä pitkän päivän, kun konferenssipäivinä ei ehtinyt tekemään. Pakko jakaa tääkin. Meidän tässä rakennuksessa, missä mulla on tää Airbnb, niin meillä on ihan sairaan hieno kuntosali, mikä on ulkosali, ja sitten sisällä oleva kuntosali, mikä on 2 kerroksessa ja pelkkää ikkunaa, ja sitten näet niinku, semmoisen valtatien ja sitten käsittämättömät pilvenpiirtäjät siinä edessä. Ihan, siis tää on niinku hullu paikka. Mut joo, mä tilasin ruokaa, mä tilasin ensin butter chicken, niinku hyvää intialaista ruokaa, täällä on tosi hyvää intialaista. Niin tilasin butter chicken, venasin niinku 45 minuuttia. Sitten mä oon silleen, oh my god, kauhean nälkä. Se tulee. Sitten mä avaan sen, mä oon silleen, mitä, tässä ei oo riisiä mukaan. Ja mä en edes ottanut naanleipää enkä mitään. Meinasin, että vitsi, että syöks mä tän nyt tälleen, syöks mä tän kastikkeen vaan. En syönyt, vaan tilasin sitten riisiä ja naanleipää ja raitaa mukaan ja ne nyt tuli, niin syön ihan just. Mutta niin, mä olin kertomassa sitä, että silloin kun mä aloitin 2017, niin silloin oli myös, sä pystyit seuraamaan sen konversion. Se ei ollut niin edistynyttä kuin nykyään, mutta sä pystyit silti seuraamaan sitä konversioon. Mutta se, miten sä teit hyvää tämmöistä performance-markkinointia, oli se, että sä optimoit niitä kampanjoita, eli sä olit siellä mainosmanagerin sisällä, sit sulla oli tietynlainen kampanjastruktuuri, ja sitten sä tosi niinku granulaarisesti siellä veivasit niitä edestakas ja millaisella kampanja-asetuksella toimii parhaiten ja kuinka monta mainosta per mainosjoukko tai kuinka monta mainosjoukkoa per kampanja ja sitten sä testailit niitä siellä edestakas ja näin. Et se oli tosi tämmöistä niinku datavetosta niinku veivaamista siellä mainosmanagerin sisällä. Ja se oli niinku tämmöistä performance-markkinointia. Sitten jossain ehkä 2000, 2020, 2021, 2022, tässä näin niin kuin viimeisen 4 vuoden sisään, niin algoritmi tuli niin vahvaksi, eli tämän niin kuin arvo niin kuin jakauman myötä, niin sun piti alkaa tekemään parempaa sisältöä. Eli nyt se ei enää riittänyt, että sä veivasit niitä kampanjoja siellä sisällä, vaan sun piti oikeasti tehdä mainoksia, mitkä kommunikoi sille sun asiakkaalle mahdollisimman hyvin. Ja sitten kun se algoritmi on niin hyvä, niin sitten se löysi niitä, jolle se kommunikoi, jolle se resonoi. Siis mun mielestä Metan algoritmi esimerkiksi toimii niin, että kun sä julkaiset mainoksen, niin se näyttää sitä ensin 1000–5000 ihmiselle. Ja sitten se niin kuin mallintaa, että okei, tällainen ihminen, vaikka Leevi-profiili, mitä 24-vuotias yrittäjä, asuu ulkomailla, tykkää laskettelusta ja näistä asioista, niin jos mä scrollaan heti ohi, niin sitten se on niin kuin datapiste, mikä tarkoittaa sitä, että tämä antaa indikaation, että tämmöinen profiili ei tykkää siitä. Ja sitten kun sillä on tarpeeksi otanta profiileja, jotka matchaa tarpeeksi paljon, niin sitten jos nämä datapisteet menee sinne, sanotaan, että on taulukko, niin sitten se niin kuin pienenee se, että ketkä on reagoinut siihen, millainen ihmisryhmä tykkää siitä mainoksesta, ketkä klikkaa, ketkä konvertoi YM, ja sitten sitä näytetään niille. Se on, niinku, se on se, mihin se on mennyt. Ja nyt sitten, ehkä tällainen 2024, että mitä tässä niinku nyt tapahtuu,
No siis TikTokhan niinku vei ton ihan täysin, että nyt se kontentti on oikeasti niin tärkeä. Nykyään sä et edes anna mitään niinku specificationeita mainostileille. Sä et sano, että näytä tätä miehille tai näytä tätä naisille tai näytä tätä. No ehkä ikäjakauma on semmoinen, mikä kannattaa tehdä, mutta ei mitään. Et jos vaikka sä myisit vaikka laskettelulaseja, niin sun ei välttämättä kannata pistää, että kiinnostuksen kohde laskettelu esimerkiksi, vaan todennäköisesti saat parempia tuloksia sillä, että sä jätät vaan sen tyhjäksi. Sä annat täysin niin kuin tosi laajalla kohdennuksella ja luotat siihen algoritmiin täysin. Ja sitten ainut miten sä voit kohdentaa, on se, että mitä spesifimpää kielenkäyttöä sä käytät, miten spesifimpää tarinankerrontaa sun videossa tai kuvakerrontaa sun kuvassa, niin sitä tarkemmalle segmentille se viesti rajautuu ja sitä tehokkaammin sä käytät sun mainosbudjetin. Eli sen takia esimerkiksi me keskitytään pelkästään siihen, että miten me kommunikoidaan sille asiakkaalle. Me rakennetaan tämmöisiä ICP:itä, eli Ideal Customer Profile. Ja Ideal Customer Profile voi olla vaikka Sanna, 36V, joka harrastaa pilatesta ja sen lempileffat on The Notebook ja Titanic. Ja sitten me tiedetään, että miten Sanna puhuu sen kavereille ja mistä Sanna tykkää, mistä se ei tykkää, mikä Sannan niin kuin tämänhetkinen kipukohta tätä meidän tuotetta koskien on ja mikä sen ihannetilanne on. Ja sitten me voidaan tosi spesifisti kommunikoida niin kuin Sannalle ja Sannan tyyliselle profiilille ja sitten koittaa olla kommunikoimatta jollekin erilaiselle profiilille. Ja tämä on se, mitä me tehdään tosi tehokasta digitaalista mainontaa, koska me käytetään ne kaikki mainosbudjetti käytetään tiettyyn segmenttiin, joka Facebook ja Facebookin algoritmi on todennut toimivaksi. Tuntuu monimutkaiselta, ei ole niin monimutkainen, sitä pitää vähän pyöritellä ja sitten se aukeaa. Nyt sitten, mitä mä luulen, että 2024 mitä tulee tapahtumaan, on, että edelleen pitää olla hyvää mediaostoa, eli kyllä se kampanjarakenne edelleen pitää olla hyvä, mutta sitä ei voi veivaa, vaan aika broadilla pitää mennä. Totta kai siellä testataan, koko ajan testataan, ja sitten etenkin kun halutaan skaalata kampanjoita, niin silloin se on vaikeampaa. Sitten edelleen kontentin pitää olla ihan sairaan hyvää, ja sen pitää olla tosi spesifiä, jotta se konvertoi hyvin. Mutta tämä uusi muutos on seuraavanlainen. Mä uskon, että e-commerce etenkin, mutta ylipäätään digitaalinen viestintä ja digitaalinen business on kehittynyt niin paljon, että nykyään sen tuotteen pitää olla erinomainen, sen brändin pitää olla erinomainen. Mä en usko, että ihmiset ostaa enää mitään gadgetteja tai jotain random asioita verkosta, vaan ne ostaa tuotteita ja brändejä, jotka ne tietää, joilla on auktoriteettia taustalla, jotka on oikeasti rakennettu pitkällä jänteellä. Ja sen tuotteen pitää olla erinomainen, point blank period, ei ole mitään kysymystä. Voi olla, kyllä kaikki dropshippausjutut ja tommoset jatkuu edelleen, mutta jos sä mietit pidemmällä aikavälillä, 3, 5, 10 vuoden aikavälillä, 20 vuoden aikavälillä, niin ei ole niin kuin kovin vakaalla pohjalla, jos sulle ei ole brändiä. Ja sitten kun joku ostaa, niin sehän on se, millä se loppujen lopuksi skaalautuu, että kun joku ostaa ja sillä on positiivinen kokemus, niin sitten paremmalla todennäköisyydellä kertoo sen ystäville ja niin kuin vie sitä teidän ilosanomaa eteenpäin bisneksenä. Tää video on nyt vähän jatkunut pitkään, mä oon höpöttänyt kauan, mutta toivottavasti tässä on paljon arvoa. Ainakin mä niin kuin ehkä huomaatte, niin mä oon aika syvällä tässä näin ja tää kiinnostaa mua tosi paljon. Ja mun edelleen, niin kuin mä oon sanonut aikaisemminkin, niin kauan kun asiakas voittaa, niin kauan kun se loppukäyttäjä voittaa, niin mä uskon siihen. Se lisää arvoa maailmaan, se tekee kaikkien meidän elämästä vähän helpompaa ja näin. Sen takia mä tykkään olla teknologian kanssa tekemisissä, koska koko ajan on pieniä parannuksia, mitä voi tehdä. Ja suuria. Esim. AI, mitä, Web3, mitä, siis niin valtavia teknologisia mullistuksia ei ole tullut pitkään aikaan ja mä ootan niin innolla, että mitä kaikkea sieltä tulee. Mä haluan sanoa vielä vähän niin kuin direct response prinsiipeistä. Eli direct response on tämmöinen niin kuin digitaalisen mainonnan niin kuin prinsiippi, eli sä yrität saada saman tien jonkunnäköistä tulosta. Et sä et halua tehdä mitään brändäyskampanjaa samalla kuin vaikka TV:ssä tai tuolla bannerimainontaa tai mitään tämmöistä. Toki sillekin on paikkansa digitaalisessa mainonnassa, mutta lähtökohtaisesti sä haluat saman tien ohjaa sen asiakkaan johonkin actioniin, johonkin toimintaan. Ja aika usein toiminta on yhteystiedon jättäminen tai sitten osto, suora osto. Ja
sitten tähän, jotta me saadaan tämä toiminta saman tien, jotta me saadaan saman tien se halu luotua ja sitten urgency siihen, että niiden pitää ostaa tai jättää yhteistiedot tai ottaa se joku actioni, mitä sä haluat niiden ottavan, niin tähän me käytetään direct response tämmöisiä prinsiippejä. Ja direct response prinsiippejä on kuin paljon, mutta tämmöinen urgency on ehdottomasti yksi. Sun pitää olla hyvä offeri, jota ei voi kieltäytyä. Sun pitää siis tarjota joku juttu ja sanoa, että on vaan tietyn ajan, että nyt sun pitää ottaa tai nyt sun pitää tehdä tämä asia. Sitten tietty ongelma, mitä sä oot ratkaisemassa, tosi spesifi ongelma, mitä sä oot ratkaisemassa. Pitää olla paljon social proofia, eli pitää olla muita ihmisiä sanomassa, että hei, tää on ratkaistu tämän ongelman ja mä en eka uskonut, mutta sitten tää ratkaisikin tän näin. Tai sitten sulla voisi olla joku auktoriteettihahmo sanomassa, että vaikka meidän uusi presidentti Alexander Stubb voisi sanoa, että kyllä minä tykkään niin kuin, jollos vauhtikarkeista. Se on meidän nostomme asia. Jollos vauhtikarkit on se Alexander Stubbin lemppari esimerkiksi. Näitä direct response prinsiippejä on kuin paljon, mutta mä haluaisin vaan sanoa, että tämä on niin tosi olennainen osa sitä mainontaa. Se oli pitkä ja tuhti setti. Toivottavasti tämä auttoi jotain. Mä kerron mielellään lisää. Mä kerron mielellään kaikki nuggetit Affiliate Worldista, mutta nyt mun pitää syömään, koska mun on kauhean nälkä. Muistutan tosiaan, että kello on siis yksi yöllä. Ja täällä on tommonen liikenne. Tuo on ihan käsittämätöntä, kuinka paljon ihmisiä liikkuu autoissa täällä näin. Mä en ymmärrä. Ja ei, no, mulla on tämmönen mini-parveke tässä näin, mutta ei täällä pysty olemaan, koska noi autot, niin niistä tulee aika hemmetin kova meteli. Mut mä halusin vaan näyttää, koska tää oli mulle ihmeellinen juttu. Sitten seuraavaksi mä haluan käydä vähän läpi kirjoja. Feel the Fear and Do It Anyway. Sen mä luin viimeksi. Sitten The Untethered Soul. Sen mä luin vähän sitä ennen. Ja sitten sitä ennen mä luin Finite and Infinite Games, James P. Carse. Ja haluan näyttää, mulla on Bedside-romaani, tää on niinku rakkausromaani. Pitää vähän heittää aivot narikkaa välillä. Eipä muuta kuin näkemiin.